Suomen talvi. +1 astetta. Onko valmis? Satarantaa. Meikäläinen. Vastavalmistunut parikymppinen toimittaja. Tekemässä juttua valejoulupukeista. Joulu on jo ovella. Mutta Kuka vittu näitä aiheita keksii? joulun ajan valmisteluja on varjostanut vakava valepukkiepidemia. Joulurauhan turvajat tutkimuksen mukaan Kaskue valolapsisotilaan suuri määrä tai piparipalkka-armeija. Valepukit ovat nimensä mukaisesti miehiä, jotka tekeytyvät joulupukeiksi. No sepäs Suurin oli osa yllättävää. valepukeista on tullut itärajan yli. Tutkimuksen mukaan Pukki valepukkeja on vastaan. viime aikoina nähty Pohjois-Suomen alueella. Onko asia näin? Onpa kyllä harvinaisen ruma mies. Liimaletti byrokraatti. Tämä Pohjois-Kaloottialuehan nyt on tunnetusti pukkien luontaista asuinympäristöä. Ja Hei jätkä, sun haastatteluaika on kohta ummessa ja on sä et ole onnistunut sanomaan vielä yhtään mitään järkeä. Pukkia näkyy sitten täällä päin myös. Mä vihaan mun työtä. Ei, mä vihaan mun elämää. Valepukkiepidemia koskettaa erityisesti Vittu, täällä on virallisen kylmä. pukkirekisterin työntekijöitä, joille Ei työtarjouksia haittaa on yhtään, ollut vaikka tulisi edellisten vaikka vuosien tapaan. aivokalvon Lisäksi tulehdus. kotipukkikäyntien taso Eipä tarvis tulla huomenna töihin. Ensikäden kokemusta Aivan valeppukkiepidemiasta mahtava on leikkaus. Lepistön Me ollaan kylän vissiin sitten asukkaalla metässä. Ilpo Lepistöllä. Minä olen monta vuotta katsellut tässä rajatiellä, kun lasti kulkee. Mistä me ollaan tääkin jätkä löydetty? Siis tässä on ruumillistama siitä, kun asuu 60 vuotta yksin metässä. Ja ainoa, joka susta on kiinnostunut, on viikatemies. Miten mä jouduin tähän? Mä olisin voinut olla niin paljon enemmän. Lukion jälkeen hakenut vaikka lääkikseen. Mä tienaisin 100 tonnia vuodessa. Mulla olisi nätti tyttökaveri ja mä ajaisin hienoja autoja. Nyt mä menen töihin bussille ja joka aamu tekis mieli hypätä se alle. Hullut saatana. Valepukkiepidemian myötä joulusta uhkaa tulla musta. Mustalta näyttää vaan mun Tämän tulevaisuus. jupakan jälkiä korjaillaan vielä pitkään. Onko se purkissa? Lähtää kalja.